Vastuuta on monta eri lajia. Me puhutaan esimerkiksi moraalisesta vastuusta, juridisesta vastuusta, sosiaalisesta vastuusta ja kausaalisesta vastuusta. Eli vastuulla on monia eri muotoja. Jos me aloitetaan vaikka kausaalisesta vastuusta, niin silloin tarkastelun kohteena on syy-seuraussuhteet, eli mikä aiheutti jonkin tapahtuman. Ja kausaalisessa vastuussa ei välttämättä se, joka aiheuttaa sen, tarvitse olla ihminen. Esimerkiksi jos mun koiranpentuni repi jonkun kukan maasta, niin mun koiranpentuni on kausaalisesti vastuussa siitä, että se kukka on nyt revittynä. Kausaalinen vastuu voi olla myös jonkun ei-toimijan aiheuttamaa. Esimerkiksi me puhutaan siitä, että voimakas tuuli kaatoi puun. Silloin se puu on sen tuulen kaatama. Kausaalinen vastuu on hirveän tärkeää, jos me puhutaan juridisesta vastuusta. Eli yleensä oikeustapahtumissa meidän täytyy käsitellä sitä, että kuka on aiheuttanut sen ja kuka on sitten tästä tapahtumasta vastuusta. Joten silloin me tarkastellaan syy-seuraussuhteita. Jos esimerkiksi sanotaan, että tulipalo poltti metsän, niin voi olla, että me tarkastellaan silti, no mutta mikä aiheutti sen tulipalon. Ja jos siinä on joku esimerkiksi ihmistoimija, niin sitten tämä toimija voi olla siitä vastuussa, siitä koko tulipalosta, vaikka se ei ole juuri kausaalisesti aloittanut sitä tulipaloa. Sitten myös moraalisessa vastuussa se ei välttämättä ole, että mun täytyy olla kausaalisesti vastuussa siitä. Et esimerkiksi mä voin olla moraalisesti moitittava, että mä en ollut huolimaton, jos mä en tarkastele yhtään, mitä mun koiranpentuni tekee. Jos mun koiranpentu vaikka repii jonkun harvinaisen kukaan, kun me ollaan metsällä kävelyllä, niin voi olla, että mä oon siitä moraalisesti moitittava, että mä en ole pitänyt tarpeeksi hyvää huolta siitä, mitä mun koiranpentuni tekee. Voi myös olla, että siinä ei ole mitään moitittavaa mun käytöksessä, että mä en ole moraalisesti vastuussa siitä teosta, mutta voin olla silti juridisesti vastuussa esimerkiksi niistä tuhoista, mitä mun koiranpentu on aiheuttanut. Joten nämä vastuun eri muodot, ne on lähellä toisiansa, mutta ne ei välttämättä mene yksi yhteen. Ja sitten meillä on myös sosiaalista vastuuta, että meidän erilaisten roolien kautta, esimerkiksi vanhempien vastuuta lapsistaan tai sisarusten vastuuta, tai vaikka yhteiskunnallista laajempaa vastuuta, tai voidaan puhua vaikka erilaisten sukupolvien vastuusta, tulevia sukupolvia kohtaan. Nämä kaikki on vastuun eri muotoja. Vastuu voi olla eteenpäin katsovaa tai taaksepäin katsovaa. Jos mä ajattelen eteenpäin katsovaa prospektiivista vastuuta, niin silloin se on asioita, joita meidän tulisi tehdä tai joita me voitaisiin tehdä. Se on erilaisia velvollisuuksia, mutta se on myös mahdollisuuksia. Ja tämä voi olla taas moraalista tai juridista tai sosiaalista vastuuta. Mutta se on joku pelkästään asioita, mitä tapahtuu tästä eteenpäin. Kun me taas katsotaan takautuvaa vastuuta, niin silloin me puhutaan vastuusta asioista, jotka on jo tapahtunut. Ja silloin usein me mietitään, että onko ne moitittavia tai kiitettäviä. Tai esimerkiksi taas oikeudessa puidaan sitä, että pitäisikö esimerkiksi jonkun tehtaan maksaa siitä, että ne on saastuttanut vaikka viereisen joen. Kun me puhutaan takautuvasta vastuusta, niin se ei välttämättä ole moitittavaa vastuuta tai kiitettävää vastuuta. Se voi olla myös neutraalia vastuuta. Et ajatellaan esimerkiksi aiheuttajaperiaatetta. Silloin puhutaan siitä, että kuka on aiheuttanut jonkun asian. Tämä on polluter pays principle englanniksi. Ja silloin ideana, että esimerkiksi jos tehdas, joka on saastuttanut sitä jokea, ei ole tiennyt esimerkiksi, että se saastuttaa sitä, mutta se on sivutuote siitä, että se valmistaa vaikkapa hammastahnaa, niin silloin se on silti vastuussa siitä sen joen siivoamisesta jälkeenpäin. Joten tämmöisessä takautuvassa vastuussa ei ole minkäännäköistä syyllisyyttä välttämättä, mutta siinä voi olla silti juridista vastuuta, että sun täytyy siivota vaikka sotkusi. Vastuussa ei ole pelkästään yksilöt, vaan myös yhteiset voi olla vastuussa. Erilaiset kollektiiviset toimijat, kuten valtiot, yritykset, vaikka yliopistot, kansalaisjärjestöt, monia erilaisia yhteisöjä. Eikö me puhutaan esimerkiksi, että valtio on vastuussa siitä, minkälaista ympäristölainsäädäntöä Suomessa on. Tai yritykset on vastuussa siitä, että ne toimii sen lainsäädännön puitteissa. Tai vaikka erilaiset yhteisöt voi olla vastuussa vaikka jonkun asian esille tuomisessa. Ja monia on tällaisia erilaisia kollektiivisia toimijoita, jolle me annetaan vastuuta tähän meidän normaalissa puheessa ja jolla voi olla myös juridista vastuuta. Eli vastuu ei ole pelkästään yksilöiden asia. Ja mikä on mielenkiintoista mun mielestä on se, että miten yksilöiden vastuu ja näiden yhteisöiden vastuu linkittyy toisiinsa. Eli minkälaisia erilaisia toimijan vastuita meillä on, erilaisia roolivastuita näiden eri yhteisöjen sisällä.
esimerkiksi eduskunnassa poliitikot tai jossain yrityksessä, ei pelkästään sen johtajat, vaan ihan tavalliset työntekijät tai jossain kansalaisjärjestössä erilaiset toimijat, ja miten me sitten toimitaan näiden erilaisten kollektiivisesti vastuussa olevien yhteisöjen jäseninä. Me voidaan ajatella esimerkiksi ilmastonmuutosta esimerkkinä näistä erilaisista vastuunmuodoista. Jos me vaikka ajatellaan lainsäädäntöä, niin Suomen eduskunta säätää ne lait, jos esimerkiksi halutaan kunnianhimoista ilmastopolitiikkaa. Ja sitten siellä on erilaisia sitten toimijoita sitten Suomen sisällä, jotka on vastuussa, esimerkiksi just yritykset. Ja on paljon sellaisia asioita, joita ei voi vaan säädellä. Et esimerkiksi sellaisia tuotteita, mitä yritykset tekee. On paljon erilaisia tuotteita, jotka voi olla ihan niin kuin juridisesti ok tehdä. Mutta esimerkiksi ajatellaan vaikka sitten tämmöistä tulevien sukupolvien oikeuksia, meidän vastuuta heitä kohtaan, niin ehkä on jotain sellaisia tuotteita esimerkiksi, joita meidän ei pitäisi enää valmistaa, tai meidän pitäisi keksiä uusia tapoja valmistaa niitä, koska me ollaan samalla, tämä ei ole niin kuin kestävän kehityksen periaatteiden mukaista millään tavalla, miten nämä tuotteet tuotetaan. Voidaan miettiä esimerkiksi yksilöitä vaikka äänestäjinä, minkälaisia puolueita ja minkälaista ilmastopolitiikkaa he kannattaa niin kuin äänestämällä eduskuntavaaleissa tai kunnallisvaaleissa. Tai yksilöt esimerkiksi kuluttajina, minkälaisia tuotteita he suosii, minkälaisia energiaratkaisuja he tukevat omalla sähkösopimuksellansa esimerkiksi. Nämä on kaikki erilaisia vastuunmuotoja. Mikä mun mielestä on kiinnostavaa, on miettiä just sitä, että ei pelkästään mitä me yksilöt voidaan tehdä äänestäjinä tai kuluttajina, vaan olisi myös miettiä, mitä me yksilöt voidaan tehdä meidän erilaisissa sosiaalisissa rooleissa tai meidän erilaisissa rooleissa näiden yhteisöjen jäseninä. Esimerkiksi, että voitaisiko me tai olisiko meillä jotain vastuuta esimerkiksi saada niitä yhteisöjä, missä me ollaan mukana, meidän työyhteisöjä tai harrastusyhteisöjä, mukaan ilmastotalkoisiin jollain tavalla. Ja me voidaan kaikki miettiä ehkä sitä meidän omaa roolia erilaisien yhteisöjen jäseninä ja miettiä, olisiko siellä joku tapa, millä voitaisiin parhaiten vastata sellaiseen ilmastovastuuseen, mikä meillä on.